Olut ja musiikkikulttuuri ovat aina käveleet käsi kädessä. Aina on bailattu, on musiikki soinut ja olut virrannut. Sillä tavalla tämä symbioosi on vuosien mittaan, sanotaan nyt vielä, rikastunut enemmän ja enemmän. Ja oikeastaan omana sekä olutpostin ja Suomen olutseuran missiona on yhdyttää eri kulttuurilajeja. Ja ennen kuin esittelen panelistit, niin haluaisin ojentaa Suomen mikrofonin Suomen olutseuran uudelle puheenjohtajalle, eli Antti Kotille. Antti kertoo pari minuuttia tässä, mikä on Suomen olutseura. Ja no mitäpä tässä muuta, annetaan Antille mikrofoni, eli Antti Kotti, Suomen olutseura. Kiitoksia ja tervetuloa myös mun puolesta. Suomen olutseura on siis kohta 30-vuotias Suomen suurin olutseura, joka luo jäsenilleen kaikenlaisia tapahtumia, puuhaa kaikenlaista olueen liittyvää. Julkaistaan myöskin olutpostilehteä, Suomen ainut oikeastaan olutlehti, ja se on myöskin viety tässä hiljattain digiin, eli käykää katsomassa olutposti.fi. Siellä puuhaillaan kaikenlaista. Me ikään kuin mahdollistetaan tämän olutkulttuurin kehittyminen ja mahdollistetaan, että oluesta kiinnostuneet ihmiset tulee yhteen vähän niin kuin tämä tapahtuma täällä musiikin kohdalla. Ei oikeastaan sen ihmeellisempää. Tämä on tosi mielenkiintoinen aihe. Päästetään panelistit irti. Kiitos Antille. Ja nyt panelistit päästetään todella irti. Eli aloitetaanko esittely sieltä? Erkka voi aloittaa vaikka. Joo, hyvää huomenta vaan kaikille. Mä oon Korsen Erkka ja mä oon täällä nyt nähtävästi sinulaisena artistiedustajana tässä keskustelussa. Mä johdan itse Rahdista joulua kollaasia, miksi se pitäisi sanoa, projekti. Ja meillä on ollut semmoinen mahdollisuus viimeisen muutaman vuoden aikana tehdä yhteistyötä Vakka-Suomen Panimon kanssa oman oluemme merkeissä. Nimenomaan tähän liittyen varmasti tässä olen mukana keskustelussa. Täytyy sanoa se, että ihan oli mukava asia aikanaan saada aloitettua tämmöinen juttu, saada tuonne oma tuote aikaiseksi, sitä sitten kehittämään ja näin, ja siinä sai vähän omaa mielipidettäkin tulemaan läpi. Ja on siinä ollut sellainen oikein mukava juttu sitten itsekin, kun tai olen siis oluen juoja, siinä on ollut aika sellainen, ei nyt voi sanoa välttämättä mikään lapsuuden haave, mutta se on tullut mukava lisä tuohon meidän omaan projektiin. Jees, hyvää huomenta minunkin puolesta, eli Korvola Juha, edustan täällä juomayhtiön Harpparia, ja tietysti niin omasta toimenkuvasta voisin kertoa semmoisen, että mä oon ehkä, en mä tiedä, jos mä lapsuuden haaveammattis, mutta mä omasta mielestäni tein ainakin mun mielestä maailman makein tuuli tällä hetkellä, eli mä vastaan meillä tapahtumayhteistyöstä erilaisten festivaalien ja myöskin urheilutapahtumien kautta, ja paljon siellä mietitään erilaisia konsepteja, miten me pystytään tuottaa parempaa palvelua kuluttajille, jotka niin kuin tuossa alustuksessa kävi ilmi, niin tänä päivänä odottaa sieltä festivaalilta aika paljon enemmänkin kuin sitä itse bändiä ja muita asioita. Eli siinä mielessä tämä on ehkä mun rooli tämän päivän keskustelussa, olettaisin. Hyvin oletettu. Mä oon Sami Rumpunen, provinssifestivaalijohtaja syksystä 2014. Juon olutta ja pidän oluesta, ja olut on minulle tärkeä asia. Ja Korvalla, kun hienosti introssa tämän festivaalin roolin tässä yhtälössä, niin mulla on osittain vähän samantyyppinen rooli tässä keskustelussa, ja minäkin olen lapsuuteni unelmahammattaja. Hyvää huomenta vaan kaikille. Jani Vilpas Vakka-Suomen Panimolta. Ja tosiaan raskasta joulua ollaan tehty nyt tämä 4. vai 5. vuosi, ja mulla on 4. se on, ehkä tietää muistaa paremmin kuin minä. Eli toi jonkinnäköinen, mulla on unelma täyttänyt varmaan tässä kohtaa alueen päästä tekemään raskasta joulua olutta. Eli monta vuotta oli dikkailuhin ja touhuja, ja joskus oltiin Turussa klubilla katsoa keikkaa, ja mä sanoin silloin kaverille, että olisi aika hienoa tehdä näin olutta, ja no vuosi meni, niin päästiin tekemään sitä. Ja vähän matkan verran muitakin bändiolutta tehtiin, varmaan niistä puhutaan tänään lisää vielä. Eli jokainen on jo lapsena halunnut oluen pariin.
Hieno homma. Aloitetaanhan Rumpusen Samista, kun nyt on penaalin terävin kynä täällä paikalla eilisen vaalan jälkeen. Niin tempastaanpa tämmöinen kysymys, että kuinka festivaalien alkoholitarjoilu ja käyttökulttuuri on muuten muuttunut tässä vuosien mittaan? Kiitos. Joo, on voimakkaasti. Itse asiassa tämä kesä, ehkä niin kuin jos puhutaan laajemmin kuin vain oluista ja erikoisoluista, niin tämä kesä oli aika radikaali muutos. Siltä osin, että kulutus tavallaan siellä erikoisemmassa päädyssä, kun meidän ravintolatuotteessa lisääntyi merkittävästi suhteessa normiin, näkyi tänä vuonna eniten cocktail-drinkkimaailmassa. Erikoisolut volyymit meillä oikeastaan nousi räjähdysmäisesti 2015 ensimmäisen oman oluemme myötä. Me tehtiin kohtuullisen iso keitto sekä 15-16, joka sit vietiin myös käsistä. Kai se selvä signaali siitä, että kiinnostus on olemassa. Nyt ehkä se fokus viimeisen kahden vuoden, varsinkin tämän vuoden puolella, on ollut myönnettäköön muualla kuin oluessa, että ollaan saatu toi drinkkien cocktail-puoli toimimaan ja se myös toimii. Laskujeni mukaan meillä oli 7 erilaista cocktail- tai drinkkibaaria tänä vuonna festivaalialla. Aivan, vastasitkin jo seuraavaan kysymykseen näkyy, että mikä on oluen osuus alkoholijuomien osuudesta. Mä varmistin, että osaan huivata hetken. Joo, ymmärrän. Korvola. Juha, monellako festivaalilla Hartwall toimii ja millä brändeillä? Onko sulla muita kysymyksiä? Ei ole muita, se on ainoa kysymys. Eli aloitetaan aakkosjärjestyksestä. No, kesän aikana me ollaan noin 300 erilaisessa tapahtumassa. Eli lähtien sitten, että meillä on joku pieni ravintola, joka hakee vähän laajennusta terassille, niin lasketaan meidän tapahtumaksi. Isoja festivaaleja tästä ehkä on riippuen vuodesta 30-50, jotain siltä väliltä. Ja millä brändeillä sitten ollaan mukana, niin jos festivaalit eroavat hirveästi toisistaan, niin myös brändit eroavat aika valtavasti toisistaan. Et ei olla keskittynyt tietenkään yhteen brändiin, vaan mennään aika pitkältikin sen tavattoman profiilin mukaan. Et jakaako meidän brändi samoja arvoja sitten esimerkiksi mitä niin vaikka provinssifestivaali tässä tapauksessa. Eli meillä on aika laaja skaala eri brändejä, millä me operoidaan. Onko tämä teille Hartwallille niin brändityötä vai todella jyrkkää ansaintaa? No, kyllä tämä on aika pitkältikin niin kuin brändityötä. Et me omasta mielestään päästään kohtaamaan se meidän kuluttaja semmoisessa ympäristössä, mikä on niin kuin hyvin luonteva meidän brändille. On hauska pito, on ehkä se kesän hauskin viikonloppu, mikä on aika luontevaa, että meidän brändi on sitten osana sitä kuluttajaelämystä, mitä siellä festivaalissa tuotetaan. Jani, kuinka teille Vakka-Suomen Panimolle, onko nämä brändioluot teille brändityötä vai tuleeko niistä jopa Hillokin taloon? Aika mitään tappio kannat tehdä, mutta ei ne mitään kultakaivoksia tietenkään nyt ole. Muutenkin tämä olutpuoli yleisesti aika pieniä katteja mennään. Meillä oikeastaan me ollaan tehty aika paljon joitain musiikki-rockioluita. Ja ne enemmän lähtien oikeastaan niin sydämestä, jos näin sanotaan, kuin bisneksen kannalta. Niin tämä raskasti on ollut ehkä paras esimerkki siitä, mutta sitten on toinen tuo Infernasarin suomalainen black metal bändi, monet varmaan tietää, niin heillä ollaan tehty useampaan vuoteen parikin olutta. Ja se on sama juttu vähän niin fiilispohjalta. Ja ne on hienoja tähän meidän tavallaan perusbisnekseen niin mukavia lisiä. Päästä tekemään omia idoleita kanssa oluita. Se on helkkari hauska. Kumpikas teistä otti yhteyttä nytten niin kuin teidän keisissänne ensin? Jani otti. Okei, ja miksi Jani raskasti joulua? No se oli just silloin, niin kuin mä taisin sanoakin, niin oltiin Turussa klubilla katsoa varmaan 2010 tai 2011 keikkaa. Ja silloin mä sanoin kaverille, että tosiaan helkkari hieno päästä tekemään raskasta joulua olut. Ja sit mä jostain sain Erkan sähköposti tongittuu ja sitten se Aholan Jarkolta, nyt muistakin jo Jarkko, antoi Erkan yhteystiedot. Totta kai mä otin yhteyttä ja Erkan ihmiset on helkkarista ja tämähän on hyvä. Eka me mietittiin, että pitäisikö tässä alkoholit on ollut, muistakaa, onneksi ei tehty.
Se olisikin metallikansalle ollut hyvä, että on alkoholia ollut. Meidän bändissä olisi enemmän juojia sillä. Joo, ei kyllä. Alkoholiton olut on oikeasti sanoa tätä muusikkojen ammattikunta. Siellähän löytyy aika paljon alkoholittomien ystäviä, koska eihän harvassa ammattikunnassa esimerkiksi väli ennen tai jälkeen työsuorituksen on sellaista tarjoilua takahuoneessa kuin muusikoilla. Ja siinähän on vaarana myös, että vähän voi lähteä käsistäkin. Mikä on, Erkka, tämän raskasta joulua oluen merkitys produktiolle? Kuinka sinä näet tämän niin kuin produktiolle, tämän arvon? Mä oon oikeastaan niin ainoa meidän porukasta ollut tässä silleen niin kuin hands on tässä projektissa mukana. Että ne ihmiset, jotka tuota tuotetta siellä niin kuin nauttii. Niin kuin mä sanoin, meillä on aika monta ihmistä produktiossa, että mieluummin näkisi varmaan alkoholittoman alueen siellä kuin alkoholisen. Mutta kaikki on sitä, että se on niin ajatuksena hemmetin kiva, että meillä on tää. Mä sanoin ihan suoraan, että se ei ole ainoa mallastuote, mitä meillä niin kuin cateringissä on. Mutta se on semmoinen, useimmiten ihmiset niin tykkään siitä, että sitä juodaan silleen niin mahdollisesti ehkä yksi tai max kaksi pulloa niin kuin keikan jälkeen, koska toi on enemmän se on niin kuin makujuttu. Toihan ei ole peruslaakeri, vaan toi on niin kuin tummempi ja vähän niin kuin paksumman oloinen olut. Selkeästi enemmän semmoinen niin kuin oma juttu ja makujuttu. Oikeastaan niin kuin, aika harvoin nähdessä, jos joku on päättynyt ainakin, että lähtee viihteelle, että se on tehty tolla. Koska jossain kohtaa tulee seinä vastaan, voin sanoa. Onko se, se ei tule niin promilleen muodossa, vaan se tulee ihan niin kuin. Niin minä ymmärrän aivan. Kyseessähän on erikoisoluet erikoismakuinen. Ja kaikillahan oma paikkansa. Onko tämä raskasta joulua produktiolle enemmän viestintää kuin ansaintaa vai tuleeko tästä pieniä? Ihan selkeästi enemmän sellainen, niin kuin, että ei tiedä ymmärtää niin negatiivisesti, enemmän sellainen statusasia tietyllä tavalla. Se on enemmän niin kuin just sitä, niin kuin osa sitä kokonaisuutta. Niin kuin Jani tuossa sanoi, että ei mennä millään älyttömillä katteella, plus vielä sitten, kun tuotantomäärät, niin ei mitään järkälemäisiä ole. Mikäli mä oon ymmärtänyt oikein, niin se on niin kuin aika niin kuin hillitty määrä, mitä sitä tehdään, ja se on aika tilauspohjalta. Että kuinka iso keitto tätä tehdään ja näin tällä suunnilla? Tänä vuonna oli 12 vai 14 tuntia. No se on ihan kohtuullinen, aivan. Joo, joka vuosi on kasvanut. 2000 litraa aloitettiin silloin 4 vuotta kappaleen. Sitä oikeastaan sama, mitä isompiin halleihin herrat menee, niin sitä enemmän me saadaan keitellä. Okei. Kuljetetaanko tätä teidän kummankin markkinoinnissa esimerkiksi? Onko tämä ollut yksi osa teidän niin kuin markkinointimateriaalissa? Näkyykö se siellä ja näkyykö tämä teidän markkinoinnissa millä tavalla? Onko ristiin markkinointia voimakasta? No siis mä en tiedä, musta sen, että on ainakin muutaman kerran tai pari on ollut silleen, että jos meillä on ollut niin kuin sanotaan kiertueen mainos, vaikka iltapäivälehdessä, niin sitten Jani on nostanut nurkan siitä mainoksesta, että se on ollut mukana siinä. Sitten me tuodaan tämä niin kuin esiin meidän sosiaalisessa mediassa. Eilen viimeksi yksi tuommoinen pullo näkyy yhdessä valokuvassa silleen niin kuin vahingossa. Ja sitten kun menee myymälöihin, niin laitetaan maininta siitä. Tämä on kuitenkin sellainen tuote, kun tämä ei ole saatavilla niin ympäri vuoden. Vähän niin kuin tämä meidän prokkis. Me aina kömmitään kerran vuodessa jostain kiven alta ja muistutetaan olemassaolostamme. Siinä on hyvä aina sellainen pieni muikkari tehdä, että nyt muuten sitten taas tämä juttu on saatavilla. Kyllä, ja hyvinhän se tulee ollut hyllyissä esiin sitten kuluttajalle kanssa, että se vie sitä produktion viestiä todella hyvin. Me siis tehtiin 15-16, viime kesänä ei tehty omaa olutta, tavallaan oltiin ehkä vähän, silloin kun me tehtiin se ensimmäinen oma oluemme, niin se taisi olla niin kuin tavallaan sen aallon ensimmäinen ulostulo oman oluen kanssa. Silloin niitähän se tuli niin kuin tosi nopeasti vähän kaikilta festareilta, isoilta ja pieniltä, ja musta tuntui, että enemmän festejä taisi olla tänä kesänä, jolla oli oma olut kuin jolla ei ollut, ja me oltiinkin muututtu sinne ei ollut kategoriaan. Juttu on ehkä enemmän se, että halutaan keksiä se joku uusi jenne. Tehdään se vähän paremmin ja makeammin kuin mä luulen.
että ensi vuonna joku spesutuote on, mutta tota, just tässä hetkessä en osaa vielä vedenpitävästi vastata kysymyksiin. Harkkolahan perusti oman pienpanimon. Kerrotko siitä meille vähän? No joo, tota, tosissaan pitää paikkansa. Puhutaan ehkä enemmänkin erikoisopanimosta. Eli tämän syyskuun alussa avattiin tuossa meidän Lahden tuotantolaitoksen yhteydessä tämmöinen oma erikoisopanimo nimeltään Matson. Ja me oikeastaan syy, mikä on meidät ajanut tähän, on tämä markkinan muutos tietyllä tapaa aika isosti. Ja se, että kuluttajat haluaa kokeilla entistä enemmän ja useammin, varsinkin niin kuin erikoisoluita. Ja se meidän edelleen nykyinen tuotantolaitos, mutta ei tietenkään taivu tämmöiseen pienen pieneriin tekemiseen. Niin tämä on meille kyllä niin kuin todella iso steppi ja uskotaan, että tätä kautta pystytään myös festivaalitaan saamaan paremmin palvelemaan tulevaisuudessa. Tuossa näkyy tässä pöydällä meidän ensimmäinen keitos, mikä valmistui sieltä, eli toi Puormaakinsin P-laakeri, joka on ensimmäinen keitos tuosta meidän uudesta Matson painosta. Eli tuleeko Matson toimittamaan, eli voinko minä tilata sieltä Syde Hyttinen oluen, jos lupaan, että se menee 10 000 litraa? Voidaan varmasti keskustella aiheesta. ehkä ainakin helpommin kuin sitten, jos mentäisiin siihen viereiseen kattilaan. Että siitä tarvitsee vain isot synttärit, että saadaan sen määrän enemmän. Te olette myös urheiluparissa toimitte. Kyllä. Kumpi kansanosa, kulttuuriosa kuluttaa enemmän? Meneekö urheilukisossa, urheilutapahtumissa vai musiikkitapahtumissa? No profiili niin riippuu tietysti minkä tyyppinen urheilutapahtuma on kyseessä, että jos puhutaan jalkapallosta, niin siellä on tietyt lainalaisuudet ja hetket, kun sitä olutta pystyy nauttimaan, on varsin lyhyet yleensä. Eli tämän perusteella mitä sanoin, kyllä se niin musiikkikansa enemmän nauttii, mutta niin kuin tuossa aikaisemmin kuultiin Samiltakin, niin tämä on hirveästi muuttunut viime vuosien aikana. Entistä enemmän niin kun keskitytään määrän sellaista laatua. Raskasta joulua projekti yleensä koostuu metallimusiikin ystävistä. Ja, aikaisemmin metalliporukka tunnettiin vähän kosteena porukkana näin. Viittasit äsken tuossa juuri, että nyt alkoholettomia oluita on tullut enemmän niin kuin suosioon teidänkin kulttuuripiirissä. Onko yleinen, oletko huomannut tätä yleistä tällaista movementtia metallikansan parissa, siirtymistä yleensä mienoppiin, koska aikanaanhan aika tiukkaa vedettiin? No sanoisin, että en. Se on kuitenkin niin kuin tuossa, jos mietitään, niin jotkut muusikkopuolella niin saattaa olla, että noi ihmiset tekee 100-200 keikkaa vuodessa. Ja mun on vaikea uskoa, että iso osa niin yleisöporukasta niin kävisi katsomassa sellaisia määriä niin keikkoja vuoden aikana. Että tavallaan se, niin mä veikkaan, että siinä on taustalla lähinnä se, että kun on ne mahdollisuudet käyttää tuotteita, on sitten, että niitä on 200 kertaa vuodessa. Niin lähinnä silloinhan se yleensä se on valinta, jos päätetään niin ryhtyä absolutistiksi. Ja todennäköisesti ihan toisen keskustelun aihe. No ei katso, tulee enemmän sieltä, että ihmiset tekee niin kuin henkilökohtaisia ratkaisuja ihan muista syistä. Ja sen takia sitten jotkut siirtyy absolutistiksi, mutta mun on pakko tuossa kohtaa ehkä vähän nyt niin kuin puhua tuosta, että tuosta metalliyleisö ja meidän yleisö asiasta ihan mainita se, että ottaen huomioon niin niissä määrissä, mitä meillä nykyään keikalla käy porukkaa, niin on se yleisö jakautuma hirveän paljon niin oikeastaan niin perusmetalliyleisön ulkopuolelta. Jos mietitään, että me myytiin viime vuonna 35 000 lippua, niin kyllä siinä pitäisi sitä porukkaa tulla niin kuin mainstreamin puoleltakin aika paljon ja itse asiassa jopa enemmän. Et mehän ei olla silleen itse profiloitu itseämme niin kuin per se metallibändiksi enää ollenkaan. Me ollaan käytännössä vain rockbändi meidän itsemme mielestä. Minkälainen yleisörakenne teillä on keikalla? Meillä on tuommoinen ohjeistus ikäraja on 6 vuotta ja siitä ylöspäin. Ja
Mä oon nähnyt keikoilla niinku 80-vuotiaita. Sinne saattaa tulla kolme sukupolvesperheitä katsoa meidän konserttia. Ja varsinkin silloin, kun me tehtiin se päätös, että me siirryttiin niinku klubiympäristöstä oikeastaan tuollaiseen teatterityyppiseen, konserttisalityyppiseen, sitä kautta tuohon urheiluhallipuoleen. Niin kun ne ikärajat poistuu, niin sinne tuli istumapaikkamahdollisuudet. Se laajensi meidän yleisö jakaumaan ihan älyttömästi. Eli sellaiset ihmiset, jotka ei välttämättä niin kuin koe, että ne haluaisi mennä katsomaan tätä Tavastialle tai Pakkahuoneelle, sai nyt sen mahdollisuutensa. Ja se näkyy, mä voin sanoa. Nyt kun puhutaan oluista, niin mitäpäs jos maisteltaisiin. Ja minä tähän pyytäisin Jania pitämään meille, te voitte kuvitella siellä, että kun me juodaan olutta, niin pienet teistingit. Avataanpa sitä, että avatkaa nyt jotakin. Otetaanko tätä raskasta joulua, kun se avaa ja missä menossa. Ja laseihin kannattaa varmaan kaataa, koska yleensä olut nautitaan laseista. Ja lasien merkityshän oluen nauttimessa on sangen suuri. Onko pakko? Ei ole pakko. Voi ottaa vettä. Tämä on luonnollinen olotila mulle. Joo, ei mitään. Ihan sama matara. Okei, selvä. Kerro. Jani, pidäpä pienet teistit. Kun olutta maistetaan, niin mitä tehdään? Miten se oikeaoppisesti otetaan vastaan? No, kyllähän sitten aluksi pitäisi vähän tarkastella sitä visuaalista ilmettä, eli pikkusen vaahtoa ja väriä, ja jos on suoritettu olut kyseessä, niin sitä kirkkautta myöskin, että siellä ei ylimääräisiä samauksia kauheasti saisi olla. Ja sen jälkeen tietysti tuoksu on oluessa aika oleellinen, että saadaan humalan aromi irti, ehkä hiiva, aineenvaihdunta, aromeita ja muita riippuvahan oluessa. Tässä on nyt tämä raskasta joulu, on pohjahiva ollut, eli siellä ei nyt hirveästi muita makoja ole, tosi maltainen ja pikkusen humalaa siellä. Tämä on kohtalaisen mieluisesti humalallakin myös. Kerrotko normikansalle, mikä on pohjahiva ja mikä on pintahiva ollut? No. Niillä on, niin kuin, jos mennään vähän tarkemmin, niin siellä on moniakin eroja, mutta lähinnä se käymislämpötila siinä on se ratkaiseva. Eli pohjahiva-alueet käy viileämmässä. Meillä on noin 10 asteen vuisteilla käymislämpötila. Ja pintahiiva-alueet käy siellä 18-20 asteeseen, jopa vähän ylikin, riippuu vähän olut tyylistä. Eli se lämpötila siellä on se isoin erottava tekijä käymisen aikana. Ja siitä saadaan sitten pintahiiva-alueet tietysti hedelmäisiä aromeita olua, eli sieltä tulee esimerkiksi vehnäolue ja banaani aika vallitseva. Kuinka luonnehtisit tämän oluen makukirjon? No tämä on niin kuin Erkka sanoi, niin tämä on melko täyteläinen ja miksi paksu tykätiksä sitä sanoit, mutta toi hyvin maltainen, eli tässä on 4 eri mallaslaatua käytetty, eli siellä on tummempia maltaita jonkun verran, se maistuu tossa. Eli vaikka se on mieto 4,5% ollut, niin siinä on aika kohtalaisesti tukeva runko kuitenkin. Ja mikä tämä teidän Harpalin tuote olikaan? Mikä tässä on tämä? Joo, tuosta pääsin jo mainitsemaan, niin tämä oli tosiaan uudesta keittopajasta. Polar Monkeysin Handyman Pale Lager. Eli ollaan silloin myös pohjalla hiivojen kanssa suodattamaton. Laager ollut, jossa on sitten perhumalla. Selvä. Okei. Nyt oltiin ytimessä. Mennäänpä seuraavaksi viitekehyksi politiikkaan. Puhutaanko hieman alkoholipolitiikkaa? Mielellään ei. Puhumme alkoholipolitiikkaa sen verran, että yleisötapahtumissa esimerkiksi, jos kaikki nyt menee hyvin, niin nämä olutkarsinat poistuvat. Minkälaisena, Sami, näet tämän? Ehkä jossain määrin utopiana. Tällä hetkellä mä en usko ennen kuin näen, että alkoholilainsäädäntö uudistuu sellaisilla tavoilla, mitkä radikaalisti vaikuttaa meidän tapahtumatekemiseen. Toki toivoisin, että taas tämä hetkinen olotila on vähän semmoinen, mutta toivota heijastuu tähän kommenttiin myös. Siis sanotaanko näin, että anniskelulainsäädännön uudistuksessa on ihan hirvittävän paljon positiivisia asioita ja elementtejä tällä hetkellä, mutta mä uskon, että paljon puhuttu kaljakarsina-elementti niin on, eli vaikutukset suurtapahtumiin, tapahtumiin,
on enemmän kyllä tiedotetekstiä ja lainereita kuin todellisuutta tällä hetkellä. Tarkoitus on käsitellä Mars-festivaaleja Seinäjoella helmikuussa aiheita vähän syvällisemmin. Kiitos Petri Vaaris hyvästä sparrisessiosta eilen. Tänään pitää jatkaa. Meidän varmaan isoin haaste on se, että me ei haluta pudottaa alle 18-vuotiaita omasta tapahtumaan yleisöstämme. Aina me joudutaan löytämään se tapa, missä sekä viranomainen, ravintoloitsija että järjestäjä on tyytyväisiä siihen varmuuteen. Alaikäinen pysyy koskemattomana niin sanotusti. Mutta siihenkin malleja löytyy. Tämä olisi siis 2 tunnin keskustelu yksi topikki. Tiedä, kuinka syvällisesti haluaa, että tähän jatketaan. Ei, tämä oli todella syvällisesti. Sami, nyt kysymys festivaalipuolelle. Vieläkö roudataan omia juomia suurtapahtumia? Onko tätä kulttuuria enää olemassa? Toki näin niin kuin leirintätasolla joo. Alueen ulkopuolelle myös joo, mutta ei meillä ole ongelmaa. Siis jos kun me liikutaan festivaalialueen sisällä, niin mun mielestä toi omien alkoholijuomien nauttiminen siellä on merkittävästi vähentynyt. Väittäisin näin. Semmoinen piirre. Ainakin mä itse tuon paljon vähemmän sisään. Niin kupsista vaan. Vitsi. Mutta siis joo, uskon, että siis on vähentynyt selvästikin. Ihan samalla lailla kuin tässä tapahtuma-alueen sisään laatu on kasvussa ehkä määrän maksamana jossain määrin. Toisaalta sitten leirintämaailmassa kokataan varmasti ihan samalla lailla kuin 90-luvun alussa tai 80-luvulla, koska tämä homma nyt sitten keksittiin ikään. Onko teillä päin huomattu leirintäalueella, että mitä tölkkeitä, onko ne palautustölkkejä vai ovatko ne Etelä-Helsingistä tulleita tai rajan takaa? Suoraan sanoen ei ole kiinnitetty merkittävästi huomiota aiheeseen, oli ihan hyvä kysymys. En mä usko, että niinku se, että mistä olut ostetaan festareille mukaan, niin ero on hirveästi siitä, että mitä se olut on tai missä on hankittu, mitä kotona nauttaa. Vaikea sanoa, onko jossain tällainen lahko, joka menee aina ensin Viroon ensin festareille. Epäilen. Kuinka Vakka-Suomen panimo näkisi merkityksen teidän panimolleen, jos saisitte myydä tuotteitanne ulos ilman elintarvikkeita? Onhan se merkittävä. Meillähän nyt siinä on niin kuin panimoyhteydessä elintarvikkekioski ja me saadaan myydä siellä 4,7% olutta niin kuin maitokaupassa. Tällä hetkellä saadaan myydä ja kerran jotain muutakin pitää myydä, niin meillä on marenkia ja sukkahousuja siellä myynnissä. Voin kertoa, että sukkahousukauppa käy vähän ihkeesti. Eikä sitä marenkiakaan kauheasti mene. Mutta täällä me pystytään nyt sitten laillisesti myymään olutta Hanhimosta. Tätä kannattaisi kommottaa vähän. Joo. Mutta totta kai, että jos se vapautuu, että me saadaan myydä oluta ja sanotaan, että prosentti yläraja nousee vaikka 12 johonkin, silloin me saadaan myydä kaikki olut, mitä me valmistetaan. Ja meillä käy siinä Panimol toissataa vierailijaryhmää vuosittain. Ja me maistetaan tietenkin oluita. Ja sen jälkeen moni haluaisi totta kai ostaa niitä mukaan, mutta nyt meillä on se, että mietoja pystytään vaan myymään. Ja varsinkin ulkomaalaisilla se tuntuu olevan aika hankala ymmärtää, että alkosta pitäisi lähteä hakemaan meidän oluita. Tai jos ei ole alkovalikoimasta meidän vahvaa olutta, niin sitten pitää mennä jonkin paikalliseen ravintolaan, mistä ehkä sitä löytyy. Eli merkittävä asia, tosi merkittävä asia. Niin kyseessä on yksi kulttuurimatkailun suuri osuus tulevaisuudessa, jos tämä. Näetkö sillä tavalla, että tämä voi tuottaa myös esittyvälle taiteelle teidän tiloissa mahdollisuuksia, jos saadaan turistivirtoja, vai onko se pelkästään panimokierroksia, vai näkisitkö, että Vakka-Suomen panimo voisi järjestää esimerkiksi omat minifestarit siellä alueellaan, josta voisi lähteä oma, vaikka nyt raskasta joulua, pullo mukana? Mä en laajemmin tiedä, mutta mä panimon
oikeastaan täytti jo tuossa pari viikkoa takaperin 10 vuotta ja ensi kesän juhlitaan sitä kyllä jonkin näköisillä ehkä pieni festareilla. Ja ehkä mun pitää Erkan kanssa vähän jutella tästä aiheesta ajoissa. Kuinka moni yleisöstä muuten on käynyt olutfestivaalilla käsi ylös? Aika usea. Jos kysyisin olutväeltä, niin varmaan nousisi jokainen käsi. Mutta nämä ovat vasta tulossa Suomeen oikeastaan. Olutfestivaalit ja viidehän koko ajan lyövät kättä enemmän. Tiedän, että nyt on tulossa useitakin. On Olut Expoa, Helsinki Beer Festivaaleja ja on syntynyt näitä oluttapahtumia ympäri Suomen. Ja joissakin on aika hyväkin musiikkitarjonta. Kuinka Erkka sinä näkisit musiikkimiehenä, lähtisitkö esiintymään olutfestivaaleille yhtyeiden kanssa? No siis olen esiintynyt ensimmäisen kerran olutfestivaaleilla vuonna 1995. Aivan missä? Kaapelitehtaalla. Eli Helsinki Beer Festivaalilla. No jos se oli silloin sillä nimellä. Mä en itse muista millä nimellä se oli, mutta joo. Olen siis esiintynyt ja myös puhutaan nyt siitä bändistä, mitä mä täällä edustan tänään, niin me, yleensä niin meidän sesonki on aika tukossa. Ajatuksena varmaan se olisi hirveän kiva, mutta mun on vaikea nähdä sitä toteutuvan käytännössä johtuen siitä, että tehdään niin lyhyt periodi, joka on aina yleensä ihan täpötäyteen ahdettu kaikenlaista tekemistä, mutta siis varmasti pystyttäisiin tekemään joku juttu. Esimerkiksi vaikka niin kuin akustispohjalta, joka on helpommin toteutettavissa ja muokattavissa niin kuin nykyolosuhteissa. Niin olutkulttuurin omasta mielestäni akustinen musiikki pukeekin hyvin sitä, koska olutkulttuurissa on aika tärkeää yhdessäolo keskustelu tästä oluesta ja keskustelukulttuuri näin, että sen takia esimerkiksi Helsinki Beer Festivaalikin on hieman laskenut sitä, sanotaan volumentasoa aikaisemmin, se oli aika niin kuin enemmänkin musiikkifestivaali. Olut Expossa tänä vuonna musiikin ja kulttuurin osuus on aika pieni, se keskittyy oikeastaan näihin olutluentoihin ja näin poispäin. Mutta tässä on myös yksi, minkä olen huomannut syy, on se, että meillä on kaksi tämmöistä elämyskulttuuria. On olut- ja juomakulttuuri ja musiikkikulttuuri, mutta silti nämä eivät kohtaa ehkä toisiaan niin sanotaan ruohonjuuritasolla näin. Festivaaleilla se on aivan selvä ja tällä tavalla, mutta sitten kun mennään tuollaiset olutfestivaaliporukkaan, niin esimerkiksi ei ole ehkä niin musiikkiorientoitunutta vielä. Mutta pikkuhiljaa saadaan porukkaa kulkemaan puolin sun toisin. Saanko me keskeyttää? Keskeyttää, kiitos. Mä oon sitä mieltä, siis jonkun verran olutfestivaaleja kiertäneenä ja kolmeena, että jos itse järjestäisin olutfestivaalin, tavallaan sellaista on vähän harrastanutkin jossain vaiheessa, niin ehdottomasti droppaisin musan kokonaan pois. Mun mielestä parhaat olutfestivaalit on ollut bändittömiä. Mä oon varmaan näitä pahimpia musiikin ongelmakäyttäjiä. Olut on se headlineri, niin kuin sä sanoit, olueen liittyvä keskustelu. Vuorovaikutus Panimon mestareiden kanssa siinä nauttimistilanteessa, mutta mun mielestä se musa sotkee vaan sitä pakettia. Aivan, tuon jännä mielipide. Samalla tavallahan kuitenkin tätä viihdettä pystyy osastoimaan tiloihin, omiin osastoihinsa. Niin voihan siellä olla joku tyhjä sali, jossa bändi soittaa. Niin, tyhjä sali. Tässä kuulemme musiikin ystävän mielipiteen. Ne juhlat on sitten erikseen, nehän on kaikissa parhaita juhlia. Toki ne on musa. Niistä mä enkin laittaisin olutta pois. No niin. Mutta mennäänpäs takaisin näihin tuotteisiin, näihin brändättyihin tuotteisiin. Kuinka vähittäiskauppiat ovat ottaneet vastaan esimerkiksi raskasta joulua ja silloin teidän oma festivaaliolut oli ilmeisesti saatavana ainakin omalla alueella? Kysyn vielä, jatkan sinulta. Niin mistä esimerkiksi silloin aikanaan provinssiolutta sai vähittäiskaupasta? Oliko se valtakunnallinen jakelu vai? Meillä ei ollut lainkaan vähittäiskauppajakelu. Oli käytännössä meidän tuotetta sai lyhyen sesongin ajan, olisikohan ollut alle 10
kotimaisista rock-klubista, joita me oltiin käsin valikoitu ja itse kontaktoitu. Ja tahoja, jos me haluttiin lyhyesti, sen lyhyen periodin ajan näkyy. Keitto oli sen verran rajallinen, että me oikeasti tarvittiin se tuotetta. Sitten tarvii jopa vähän säästää tapahtuman päälle, että se ei ihan ekana iltana lopu. Mitenkäs teillä brändiolueet? No, kyllähän toi raskasta joulu on tietysti isoin juttu, mitä me ollaan tehty. Ja toi, tavallaan tänä vuonna me ollaan ehkä parhaiten kaupakeskusliikkeen saatu se läpi. Eli kyllä se ottaa useamman vuoden, kun näitä tehdään mun mielestä. Ja sit näissä on hiukan se hankala, kun tehdään tämmösiä niin kausiluontoisia juttuja, niin toi, mielellään me pyritään myymään ennakkoa kaikki. Et ne on jo vähän semmoisia, että jos niitä joulun jälkeen yrittää myydä, niin aika nihkeästi käy kauppa. Että ei sisälty tietty riski. Totta kai jos ympäri vuoden jatkuva tuot, sit se on eri, mutta monta kertaa nämä jos se liittyy tapahtumaan tai johonkin tiettyyn sesonkiin, niin ne on panimolla yleensä aina jonkin sorti riski. Minkälainen prosessi on oluen saaminen esimerkiksi, otetaan nyt Alko. Minkälainen prosessi on saada oma olut Alkoon myyntiin? No kyllähän se aikaa ottaa, siinä helposti puolisen vuotta menee, kun tehdään tarjous siihen, kun se on hyllyssä, jos olut menee ylipäätään läpi, mutta mä näkisin kyllä, että ainakin meillä on ollut suht kohta helppo saada Alkoon valikoimia tuotteet. Me taitaa olla 5 olutta tällä hetkellä vakiovalikoimassa. Tänä vuonna menee useampi kausi ollut, on mennyt jo läpi tai sitten menossa. Mulla on kyllä pelkästään siinä suhteessa hyvä sanottava Alkosta. Aikaa se ottaa, mutta sitten kun sen pääsee, niin se on noin vahvoilla oluille ihan ehdottomia jakelukanava tällä hetkellä. Ehkä Samille, paljon maksaa Visse provinssissa ensi kesänä, eli pystyykö nostamaan perusoluen kautta erikoisoluiden hintaan? Onko se tapissa? Ei se tapissa. Itse asiassa me puhuttiin sitten torstaina illallisella meidän ravintolajohdon kanssa, että vaikka niin kun pidän oluen hintaa myönnetään kohtuullisen korkeana näin kuluttajana festivaaleilla kesällä Suomessa, mutta siitä huolimatta niin huomattiin näin jälkeenpäin, että me oltiin siellä oluen hintaindeksin alatasolla kuitenkin Suomessa viime kesänä. Luultiin olevamme aika lailla jossain siellä keskipakassa, mutta oltiinkin alasektoreilla. En osaa sanoa, paljon tulee maksaa ensi vuonna. Jos puhutaan 033 annoksesta, niin ensimmäinen numero on varmasti 6. Niin se taisi olla käytännössä jokaisessa isossa tapahtumassa. Erikoisoluiden hinnat, mä luulen, että se taso on jo on myös melko korkea, lähestyy 10. Laadukkaammissa tuotteissa nyt nykyään kesällä joka paikassa on mistä aika paljon, mutta toisaalta myynnin kasvu näyttää, että jos tuote on tarpeeksi hyvä, niin sitä varaa pyytääkin. En usko, että siis hintataso merkittävästi nousee tästä kesästä ensi vuoteen, ehkä marginaalisesti meillä. Selvä. Ja koska aika rientää ja meidän pitää lopettaa tämän, niin älkää lähtekö vielä mihinkään. Nyt tehdään sama olutkulttuurin parissa, mikä on tullut sangen pop tuolla rockin ja musiikin parissa. Elikkä otetaan valokuvaa, selfie, Topias, ottako meistä valokuvaa, kun me menemme tähän ja yleisö mukana. Nyt rikotaan vähän raja-aitoja tässä. Ja nostakaa kätenne tekin ulos, aivan kun tässä olisi esiintynyt Suomen ykkösyhtyö.